Terve ja heipä hei, se on Sakkepeleistä täällä taas. Tervetuloa tänne Fortnitein pariin, Fortnite Solon pariin. Tosiaan tähän peliin tuli tänään uusi päivitys. Taas, johon niitä päivityksiä puskee tähän. Siis ihan käsittämätöntä paljon ne ottaa päivityksiä, kuten mä sanoin viimeksi, kun tuli viikko sitten päivitys. Tosiaan joo, kuten voitte taustassa, lobitaustassa nähdä, niin kurakästä on tuhoutunut. Vautsi wow. Mutta tähän on myös tullut tämmönen Impostors-pelimuoto, joka on niinku inspiroitunut Among Usista. Mutta tää liittyy tarinaan ihan järjettömästi ja tää on tosi hyvä pelimuoto. Tässä kuten näette. Tää niinku ideana on vähän niinku Among Us, tehdä taskeja ja Impostorin pitää sabotoida ja tappaa tyyppejä. Mutta tää toimii niin hyvin Fortniteissa, että te ette voi niinku edes uskoakaan. Tosiaan joo, tässä videossa me käydään läpi tätä uutta Coral Castlea, tai tätä tuhoutunutta Coral Castlea, missä on lentäviä saaria sun muuta. Me tehdään se ensi Fortnite-videossa. Tässä videossa mä ajattelin pelata tätä Impostors-pelimuotoa. Ja herran jumalta on hyvä pelimuoto, siis oikeesti. Siis mä voin näyttää kaiken teille tästä, niinku, tää on niin tarinallinen, koska se ensinnäkin tää mappi on näitten ihmeen IO:n, eli Imagined Orderin base, eli tukikohta. Ja kaikki niinku, jos niinku nyt nörtteillään, niin Fortnitein tarinaan liittyy tosi hyvin. Ja kuten näette, tää on aika kaunin näköinen. Wautsi wow. Tää on tosiaan tää alkupaikka, vähän niinku Among Usissa, kun ollaan siellä avaruusaluksessa, että odotetaan, että näitä tulee väkeä. Nice. Tosiaan täällä tulee myös ilmaisia tämmösiä ihmeen pelimuotoja, kuten ja sitten täällä on taputuksia, kaikkea tämmöstä, että sinä olet syyllinen kaikkiin. Sitten täällä on tommonen, että se ottaa tällä, että tule tänne päin. Sitten täällä on hurraa, ja sitten täällä on sayoneri, noin. Sitten täällä on naumataan se liike tottakai. No tää on jäätölauta. Jouu! Ei ole takka. Tosiaan joo, tää on ihan sikahyvä pelimuoto. Mä oon ollut jo 4 kertaa putkeen impostori. Mä oon ollut myös Grymmetti jo 3 kertaa. Ja tästä saa expaa ihan sikaa. Nyt jos haluatte expaa, niin tää on semmonen niinku expan lanauspelimuoto. Totta kai kannattaa tehdä tehtäviä, mutta jos ei oo tehtäviä, niin tää on expan tämmönen lanauspelimuoto. Ja olisiks mä impostori? Ei, mä oon agentti. Okei. Mä olin äsken joku 4 kertaa putkeen impostori. Tosiaan joo, taskeja pitää tehdä. Ja täällä on 2 impostoria, näin. Ja kuten näette, tässä on jo tää, missä Zero Pointti oli ennen. Ja tuolta tosta pääsi niinku jotenkin tonne mappiin sisälle. Ja tää on niinku niin tarinallinen paikka. Tossa alakulmassa näkyy kartta. Ja täällä kontrolloidaan kaikkea. Ja täällä mulla on näköjään taski. Ja tää on ihan mindblowing. Siis nähä kontrolloi stormialueita. Kuten näette, stormi liikkuu, stormi menee tonne. Alkaa tuolta, menee tonne. Nää kontrolloi stormia täällä, koska nähän kontrolloi koko maailmaa Fortniteissa. Tosiaan, mä en luota kyllä tohon tyyppiin. Asekin tekee tätä taskia, mutta impostorikin voi tehdä taskeja. Otetaan tää tästä ja viedään apua. Aha, joku kuoli jo nyt. Joku reporttas. Eli okei, 4 reporttia. Aha, se ei kukaan kuollu. Eli 4 osalla jotain asiaa. Säksä se vielä, kukaan impostori on nytte. Tosiaan, no niin, missä 4. on? Eli tässä on tosiaan numeroilla. Eli 4. toi reporttas. Mitä katsoa, mitä se ottaa chattiin. Täällä on tosiaan quick chatti, mutta tähän tottuu. Tää on ihan hyvä quick chatti. Parempi kuin Among Usissa. Tosiaan, joo, mitä? Joku on äänestänyt jo. Question. Who are we voting at? Ketä me voutetaan? Toi keltainen just äsken reporttas, että miksi se niinku... Tää kundi just äsken reporttas. Mikä toi skinni on? Mä enkin oo nähnykkään. I am voting for ja sitten 4. Joo, mä äänestän 4. En mä tiedä, miksi toi reporttas sitten. Toi ei reportannut bodya, toi vaan... Okei. Okay. Aha, 1 äänestää. Mä olin just äskeisessä pelissä 1, niin mä aloin miettiä. Eli 2 ääntä tolle, 3 ääntä, 2. Eli joo. 4 lähtee. Se nyökkää. Aha, toi on impostori, se haluaa lähteä pois. Voiko olla sillä lailla? Koska miksi olisi muuten tehnyt normaali reportti? Tai sitten ei vaan tiedä, miten tämä toimii. Noniin. Eli seuraavana... Eiku hei, no one eliminated. Aha, me ei reportattu ketään. No, ihan sama. Tosiaan tää on niin siisti paikka. Wow. No niin, mulla on täällä vieläkin tää sama taski. Mä en kerran tehdä tätä missään vaiheessa. Mä teen tän taski. Mikä taski tää on? Runstorm Diagnosis. Aa. Otetaan tää. Tää on vähän niinku downloading taski. Okei, mä tein se. Se oli aika nopea taski. Otetaan tästä. Tää pitää viedä tonne, missä toi merkki on. Delivery Record, okei. Okay. Mä en muista tää mappia ulkoa. Mä muistan tän läheisulkoon, mutta onko toi näkyy tässä kokonaan tätä kartta tuossa sivussa? Eli tää pitää viedä, jos mä oikein muistan, tuli tälle puolelle... siihen. Ja näin, boom, tsekalka. Toi on tosiaan assignmenttejä, kutsutaan taskeiksi tässä. Ja
Okei, joku oli Saboteitsi. Tässä on Saboteitsi, että semmoset muuttaa impostorina kaikki banaaniksi tietyn ajan välein. Ja tosiaan suhan ei voi tunnistaa silloin. Jos sä tapat jonkun, niin se kukaan ei tiedä, kuka se sut tappaa, koska sun numero ei näy siinä silloin. Ja joku kuoli jo nyt, no niin pitää kuunnella. Jos näillä olisi jotain asiaa. Mä voisin joka hurrata täällä, en mä tee alien tanssia. Mä kuulen sitä biisiä tässä. Toinen yökkänä, että ei, mäkin voin tehdä sellainen, ei. Se nelonen jäi vähän kesken silloin aikaisemmin. Eli mä olisin aion voting for ja sitten 4. No, se jäi vähän kesken viimeksi, miksi se yhtäkkiä niin kuin, sitten ei meniskään. En mä tiedä mitä tällä tapahtuu. Sinä! Aha, mä haluan tehdä sinä jutun tossa. Sinä! Sinä olet syyllinen. Juuri sinä siinä. Eli yksi ääni, kaksi ääni, toinen tuli kaksi ääntä, tasapeli. Voi perhänä, me ei voitettu ketään. Kaksi kippaas, kaksi vuotta sitten tota ja... Voihan kakaaska. No niin, missä mulla on taski? Mulla on tässä huoneessa taski. Mikä taski tää on? Tää on siistiä. Mun pitää ruveta vasaralla. No niin, kuntoon toi. Minä olen puuha pete. Minä korjaan. Oliko toi bridge? Ton keskihuoneen nimi tässä on bridge. Tää on roskataski, eli tässä pitää heittää tonne roskikseen. Siitä jeet. Siitä vähän viinapulloa roskikseen. Tyhjää viinapulloa, ei niitä tarvi mihinkään. Noin. Sinne ja vielä näköjään. Otetaan taas tommonen tylkki ja... Eiks mä teet tän oikein? Joo, mä sain taskin tehtyä. Sit mulla olisi taski. Hei, ykkönen. Oi herra jumala, älä minua mun minikannella! Mitä hittoa? Ui. Sun kuluu ampua näitä targetteja. Aha. Supplied of factory power. Aha. Apua! Saboteitsi! Mayday! Pitää korjata! Tuossa kartassa näkyy noin punaiset jutut. Apua! Meidän pitää korjata tää. Tänne puolelle. Täällä on. Tää on vähän niinku normaali ihmeen Saboteitsi. Reaktor meltdown, mutta tässä pitää painaa montaa tällaista. Noni. Mä en luota yhtään suhuun, koska ne sanoo, että sä olisit impostori. Okei, se ei oo... Jos toi on nopea tappo, se ei oo ykkönen. Okei. Täällä on vieläkin kaksi impostoria elossa, että me ollaan vähän lirussa tällä hetkellä. Joushi. Me ollaan lirussa. Jos sulla on self-reportti. Mitäs mä pidän ihan lonkalla, että se on self-reportti? Ei, mä veikkaan ykköstä. Mut ykkönen oli mun luona. Kuka reporttas siis? Kakkunen. Kuusiste impostora. Missä? En mä tiedä, luutaanko mä ykköseen. Where was 3? Kyllä mä voittaan 6. Joo. I'm voting for, ja sitten täältä 6. En mä tässä jaksa puhua. Tässä on niinku 95 sekuntia pitäisi puhua tässä jotain enkua, niin hei, mielenkiintoista kontenttia videolle. Mutta minä äänestän sinua! Sinä olet impostori ehkä. Green Gang on ton nimi. Noni, yksi kippas, kaksi vuotta. Siis, me ei saada ketään voutattua ulos. Oikeesti, voutatkaa nyt edes joku random tyyppi. No one eliminated. Saakeli. Se onhan siisti animaatio, kun ihmeen saa jonkun hengiltä. Tai siis kun ihmeen kaikki voutaan kuulos täältä. Se on ihan siistiä, mutta niin kuin, ei herran tässä ole mitään järkeä. Ja me ei ole lähes lähelläkään saada taskivoitoa. Se alhaalla on meidän taskimittari. Minne mä menen? Tuolan taski. Joo, se on tuo taski. Tosiaan tää on siitä siisti paikka, että tässä on esimerkiksi asehuone, tuollakin mekit ja... Sitten täällä jossain rakennetaan supplitroppi. Mitä hittoa sama on mut minikonilla? Mä en oo vielä päässy siihen huoneeseen, mutta nyt... Okei, toi... Se toi ampuu meitä tuolla, no. Otetaan tää ja viedään se toiseen päähän mappia. Apua! Jos mut tapetaan nyt, niin kukaan ei voi tietää, kuka tappoi kenetkin. Mayday. Viedään. Apua! Täällä on Battle Boss huone. Aika siistin näköinen. Wow, akvaario ja kaikki. Mä vien... Aha. Takas joku kuoli. Vai? Joo. Se on saakeli se 6. Ykkönen oli mun toinen veikkaus. Se on se 6. Mä sanon ihan suoraan, että se on 6. Täällä on vielä kaksi impostoria jäljellä. Se on 6. Mä menen sanon nyt. Ihan varmaan 6. Sitten mä laitan vielä jotain ihmeen todistusta. Mä laitan ainut rast 6. Noniin, sä oot sinä! Sä oot ihan varma! Mä yritän voitata sua jo kahdesti. Se olet sinä! Chit. Sinä! Tää on niin eeppistä tollain. Sayuneri! Sinä! Se voittaa mua. Jos te voitatte mua oikeesti, niin se on toi. Kato nyt. Se on ainoa, joka voittaisi mua. Toi on ihan varmaa impostori. Ja jos toi ei oo impostori, niin ei oo kukaan. Mutta ainakin päästettiin voittaa jotakuta. Noniin.
Sain 4 volttia, sietetään nytte. Sayoneri! Noni, kuka se on? Se oli impostori. Mä sanoin, että se on impostori. Noni, meillä on vielä yksi impostori täällä joukossa. Se voi olla kuka tahansa näistä kolmesta Supermanista. Aika suus, että mä en oo Superman, mutta no. Mikä taski? Onko tässä joku taski? Eikö se on tässä toisella puolella? Aha, se on tässä jossain offisessa. Me ei tulla saamaan taskivoitto, eli mä varmaan vaan tutkin näitä pelaajia. No niin, sä oot sus, kaikki on sus. Me kaikki ollaan susse ja mikä huone tää on? Hää? Kevin! Onks tää niinku laboratorio? Katsotaan on laboratorio. Noniin. Mil... Colored by. Mä en tiedä, kuka näistä Supermaneista on. Mulla ei mitään ideaa, mut mua ei voi voittaa. Mä just pelastin meidät, niinku meidän henge. Eli mulla on 3 Supermania. Jostain self, mut ei kukaan tekis tollain. 9. Dead Skeleton 15. Se kuulostaa jotenkin. Mä veikkaan 9. Ilman mitään syytä. I'm voting for 9. Olisiko täällä IDK-file? Mistä ne voi kyllä niinku kirjoittaa itse niinku omasta halusta mitään? I don't trust 9. Sinä olet impost. Juuri sinä siinä. Kato nyt. Jos mä saan molemmat impostat, että mä oon paras crewmate, mitä kukaan voi haluta, vai mikä tää niinku agenttimaa. Jos toi on nyt impostori, mä voittaisin 2 impostoria pois. Dead Skeleton 15. Sinne men. Ei, se oli agentti. Hävittiinkö me? Ei. Oh my god, se on jompikumpi noista. Apua. Nyt on luullut, että se on minä. Se on 10 tai voi passii jo hedelmä. Impostori tarvii 1 tapo, että se on voittanut. Ei oo mitään tärkeitä taskeja, koska me ollaan niin lähellä häviötä muutenkin ja me ei ole tehty taskeja. Tää on tosiaan siistiä. Täällä tehdään suplilaamoja, suplitroppeja siis. Ja testejä. Ja ammoo niihin. Siis kattokaa tätä apua. Kattokaa tätä nyt. Siis tää on, kaikki on simulaatiota käytännössä. Kun me hypätään Vätlebussista mappiin, niin kaikki semmoista, se on vaan simulaatiota. Apua. Sä oot kuitenkin se impostori. Kakkonen. Okei, mä uskon kakkoseen. Mä reporttaan. Mä pystyn tähän. Apua, mikä huone toi jo? Mä reporttaan. Apua. Ei, mä tiesin, että... mä en osannut, me hävittiin. Mä en osannut tietäni tonne keskustaan, koska toi kakkonen näytti siltä, että se on hyvin, kun sä otat kyykkiä tollain. Voi kakaaska. Mä en tiedä, miksi mä oon kakaaska. Eiks kakaaska tarkoita kakkaa venäjäksi? Taitaa olla. Tästä pelimurrosta saa ihan sikana, ekspa. Niin jos mä olisin löytänyt tieni tonne äkkiä tonne ihmeinen bridge taas on sen keskihuoneen nimi. Se on se reitti tonne mappiin. Niin mä olisin päässyt reporttaan ton toisen, koska kakkonen oli mun mielestä aika safe. Mulla ei mitään mitään ostaa tuota. Joo, mennään toiseen peliin ja se voitais päättää tää video. Mä olisin olla impostori, jos mä pystyisin. Tuo on jotenkin niin koomisen näköistä, kun toi hyppää tai jänishyppyjä. Onks tommonen tanssi edes olemassa? Ei herranjumala. Hei! Apua, mä oon jumissa! Päästäkää mun pois täältä! Noni, onks mä nyt impostori? Jes, nyt mä oon impostori! Piti vetää toisella yritys. Aha, Kit on mun mukana. Yks mun lempiskineistä, Kiti. Kiti kakku. Kiti, mikä ihminen. Apua, saakeli. Noni, tosiaan joo, mulla on kill cooldowni tossa, sabotage on tossa ja okei. Mä voin siis tosiaan tehdä taskeja, että niinku se näyttääkin siltä. Aha, mä tää lyödä tätä. Tosiaan, mä en tiedä meneekö näiden taskimittari on, jos mä lyön näitä. Hisse kuntoon! Noni, mä mukamas teen taskeja täällä, vaikka nyt mulla on sabotage. Ja mä sabotoin piilisabotage, koska nyt kukaan ei tunnista, vois mä tapaan jonkun. Toi kuolee, tää kuolee. Pomp! Kukaan ei voi tietää, että mä tapoin to, koska mun nime ei näy noiden luona, koska tää piilisabotage on ihan sika OP. Tai mikä piiliparti. Toi muuta tietää, että mä tapoin sen, mutta se ei tiedä, kuka mä oon nimeltä. Minä olen Heikki... Heikkinen, joo. Mä voisin mennä tekemään taas näitä feikki-taskeja, vaikka nyt ne on aitoja taskeja, mutta kuitenkin, ja tää on aika siisti paikka. Ne löysi sen mun ruumiin, kenen mä tapoin. Eli mä tapoin 5 näköjään ja 8 reporttaa. Kuka on mun tiimiläinen? Täällä on 2 impostoria, eli kuka on toinen impostori mun lisäksi? Eli toinen impostori on... Ai niin, se oli Kitti, mä unohdin. Äläkää voitatko sitä. Mun pitää kuulostaa nyt erittäin. Erittäin. Noni, en oo sus. En oo sus, älä tanssi Kitti. Se paljastat itses vielä. Sä oot olla, ei mä oon se. Mun rahajakissa.
Kahdeksanista impostor. Eli... Okei, mä sanon sitten, että... Aitrast 2. Aitrast 2. Eli nyt mulla on hyvä syy voittaa tätä. Koska sinä olet impostori. Sulle käy huonosti. Noniin. Siis oikeesti kaikki voittaa tota. Näköjään takaa helppoa. Nyt niin kaikki melkein voittaa tota. Herranjumala. Kukaan ei voitanut mua eikä tota mun toista tiimiläistä. Hei hei, viatoni ihminen vai mikä ihme puhveliini ootkaan, en mä tiedä. Hei hei! Se tippui sinne. Jaahuhuhui! Sinne meni. Tosiaan, joo, tässä on joku... Aha, ei tossa ole mitään taskia, se on toisella puolella. Mun tää on tehdä joku feikkitaski sillä aikaa, kun mä tein ton sabotagein. Tai niin siis tää, kun kaikki kontrolloi tuota niinku aluetta täällä, kun tää on simulaatio kaikki. Näitä on useampi menossa samaan aikaan ja kaikki on niinku looppaa. Mikä tää on? Tää on uusi taski. Inset koi. Mitä? Oi, mutta rämpätä! Tää oli siisti minigame. Jatkuuks tää vielä? Hadouken! Sinne meni. Se oli hauska minigame. Noni, mä voin nyt sabotoida vaikka. Hiiliparti siitä. Noni. Kukaan ei tiedä, kuka mun nimi on. Moi. Mä tapoin just tosta. Tää on aika OP saboteitsi, kukaan ei voi tuntea. Mä voisin käyttää seuraavaksi eri saboteitsiä. Mut tuli reporttaa, mä tiesin. Mä voisin käyttää eri saboteitsiä kohta, koska ihan kontentin takia. Ja tää on vähän OP-ta hiilisaboteitsi tuo, mikä onkaan, kun kaikki muuttuu banaaniksi, jonka nimi ei näy. Tosiaan mä en voi olla millään lailla sus, koska kukaan ei voinut nähdä mun nimeä siitä. I shall one eliminate six in the weapons lab. Eli ykkönen tappoo kutosen. Oh shit! Aitrast. Eli toi kit jää vähän niinku kuseen nytte. I am voting for... Toi on kiva, kun kolmonen sanoi, että se luottaa neloseen, ja nelonen sanoi, että sit se ei luota kolmoseen. Who was with 4 in a science lab? Mistä mä voin kirjoittaa? Where was 2? I'm waiting for one. Kai mun on pakko. Mä vedän tän yksin voitoksi meille. Eli mitä? I am waiting for one. Noin. Sori, sä oot mun tiiviläinen, mutta en mä voi näin tässä pelastaa tilannetta. Kattokaa nyt. Helppo. Äänestys, jos ilman muakin olisi äänestetty ulos. Sori, sen muuten osoittaa ylös. Juu, sä on tuuletin. Hei hei Kiti, olit hyvä tiimiläinen, kun tapoit sen kutoseen, olisiko olla, se oli impostori. Ei Kiti! Kun hei on mies, niin kaikki on hyvin. Nyt muuten pitää itse tää voittaa, mutta sillä aikaa mä menin fake taskeja tekemään. Tää on kyllä kiva pelimuoto. Tähän meni hetki oppia ja täällä taas rakennetaan supplilitroppeja ja kaikkeen otteluihin. Mikä tää on? Add some glue. Mitä tää meinaa? No mun tää tämmöstä hohkaisuutta niihin. Niin kato! Noin hohtaa, keskellä ei ole vaan hohda. Näin me rakennetaan hohtavat chestit Fortniteissa. Dr. Sloan on kaiken takana, kattokaa nyt. Se rakentaa hohtavat chestit. En mä tiedä, onko Dr. Sloan hyvä tyyppi vai ei. Noni, mä keksin mun toisen saboteitsi. Disable, mikä tää? Oi, niitä oli tää! Oi, perhana! Noni! Hätäsireeni, mayday, muuta tappaa kun nytte. Mä tapaan jonkun. Joku sellainen tappas. Mä saisin to. Noin. Kukaan ei nähnyt. Sitten mä menen tänne. Ja jos kukaan ei pääse korjaamaan tätä sabotagea, niin mä voitan. Jes, tää on taktista peliä. Aha. Mä toivon, että kukaan ei nähnyt mua, koska mä aika lähellä vetää voittoa. Eli 4 voittas ton. Perhana! Mä tarvitsen saada 2 tappoa. Miten mä tuun saamaan? Mä tiedän. Self-report. Eikö sulla nelonen jo? Koska jos noi uskoo mua, että nelonen teki self-reportin, niin mä voin tappaa vielä yhden tyypin ja sit se on voitto. Sinä et ole imposteri, mutta sinua ei usko. Mitä hittoa? Mua kuten voitto. Klump. Mä oon kusessa. Ne sanoo, että ne... Oh shit. Oh. Ei. Ei, mä kuolin. Mä hävittiin. Ei, defeat. Mä sain tappion. Paljon tuli expaa. Se voi ihan sikana expaa yleensä. Mä olin lähellä voittaa, mutta jos mä olis uskonut mua tuossa self-reportissa, niin mä olisin käytännössä voittanut tää koko jutun jo. No.
Kyllä tästäkin tulee aika paljon expaa. Joskus mä sain joku 20 tonnia, niin onhan sekin hyvä määrä. Tosiaan joo, siinä oli tää Impostors Mode Fortniteissa. Ehkä mä oon yksi varmaan hauskin asia, mitä vuoteen se vaan tehnyt pitkään aikaa. Siis oikeesti tää on ihan mahtava pelimuoto. Ja mä varmaan päätän tämän videon tähän, että mä pääsen pelaamaan lisää tätä Impostors pelimuotoa. Kyllä, tää on niin hyvä pelimuoto. Ja Kurlakästä on tuhoutunut, joka on hieno, ja tässä on uusi Burst. Eiku siis tässä on uusi Exotikas, joka on Burst pulseriflö, josta mä teen videon joskus lähiaikoina. Samassa videossa, kun mä esittelen ton uuden Kurlakästen. Joo, tosiaan joo, muistellaan, että tykkäästä ja tilakkoa kanavalla, laittakaa kello paljon. On kaikki ilmasta, antaa hyvää onnea ja kaikkia clickbaitia, mitä YouTubettajat keksii. Mut mä arvostan tätä todella paljon, ihan oikeastikin. Ja mä en osaa tehdä lopetuksia enää, mun puheesta ei vaan saa mitään selvää. Tosiaan joo, mennään ensi videon parissa. Ja siihen asti se on...